Ja päivää arvoisa herrasväki siellä. Katsomon toisella puolella. Tänään pelataan CSS. Ei vittu, mä en oo edes kummallakaan puolella. No niin. Nyt ollaan ja... Tää on siis ihan vittu hyvä peli. Omasta mielestä. Mä en oo tosiaan kuvaillut nyt mitään pelivideoita, koska en ole saanut aikaiseksi niitä kuvattua ja en ole olen niin vitun tyhmä ihminen, että en ole aikaisemmin osannut tätä OBS:ää oikein käyttää. Ja nyt kuolin, mutta niin. Olen saanut aikaiseksi kuvattua näitä videoita. Tästä tulee tämmönen pikainen pelivideo. Otanko... Ei hirveen montaa minaa kyllä kerkeä kuvailla, mutta tämmönen mä varmaan lataan tänään enemmän näitä pelivideoita sitten. Kun Vein tosiaan tänään hommamassa gigantista uuden pelihiirenkin itselleni. Ja. En ole tainnut aikaisemmin mainita, että minun videoissani minun videoni saattaa sisältää myöskin vammaisille ja muillekin vitu idiooteille sopimatonta kielenkäyttöä, että ei vittu tunne. Enpä sanokka, en sanonut, en ole rasisti. Ha, niin varmaan joo. Varmaan latailen tänään tosiaan lisää näitä videoita. Tää kohta hoitaa muutama asia loppuun ja sitten voin taas jatkaa videoiden kuvailua, mutta tämmönen lyhyt ensimmäinen video, minkä sain aikaiseksi kuvattua vihdoinkin. Ja kuulokkeet ja hiiri molemmat on tosiaan Razer-merkkisiä, että ihan laatukamaa ja koitetaan nyt saada edes muutama tappo tähänkin peliin. Hänkin vitun hersereikä peliin. Tin. Tää ollaan. Noin ikkästi siitä lähti. Noin. Siellä on joku. Ei saatana. Dominating. Double kill. Unstoppable. No. Joo. Eiköhän tämä video ollut tällä kertaa tässä. Minä kuvailen tänään myöhemmin lisää videoita, mutta eiköhän se ollut tässä ja se oli morjens moi.